yksin auringon alla, jossain loputtomalla aavikolla. Keskellä ei mitään, keskellä vaaroja, aseeni ja järkeni hukanneena. Kuinka kauan siitä mahtaa olla, kun taakseni jäi viimeinen kylä pahanen. Enää ei ole mitään, sinä olit alku ja minä olen loppu. Sydän tako ahnaasti rinnassa, raskasta pimeää häviämätöntä. Silti yritän unohtaa hienon tunteen, yritän olla miettimättä. Huulesi, sinä täytät ruumiini polttavalla tulella. Miten kaikki värit ja heijastukset olivat puolellamme, päiväunimaiset leijuvat hetket. Ja olit niin kaunis, etkä vielä sinä uskoit meihin, etkä vielä onneton. Tulee ilta ja vaellamme pimeässä. Vanhat ystävät kaukana toisistaan. Kuinka karikkoisin erämaa on toisinaan. Lähes mahdotonta yhdessä matkustaa. Tukahduttavia päiviä, kylmiä, pimeitä, hulluja öitä. En ole nähnyt pilviä päiväkausiin. En muista enää, miltä ihmisen puhe kuulostaa. Tänään taakseni jäävät syrjäiset kiertoreitit, kapeat solat ja piilopaikat. Vain loputonta aukeaa, keltaista harmaata, ei kiintopisteitä. Hahmotan suuntaa auringon ja maaston mukaan tästä ei ole kulkenut vuosikausin kukaan. Rakkaani, maailma on ylösalaisin. Ei ole vankkaa pohjaa, ei enää tosiasioita. Todellisuus on säreillä. Erämaa syö miestä päivä päivältä, palan kerrallaan. Tukahduttava kuumuus minua huimaa. Rasvainen maisema väreilee, jotain vilisee ohitseni. Korvissa metallinen käärme kuiskaa. Ja sitten hypnoottinen vavahdus, kuin melkein ehtisi nähdä kaiken katseen rajalla sumeaa. Suuri jänniteasema tarttu silmäkulmaan, kuin melkein ehtisi tajuta kaiken kivisessä maassa. Kulkee kuoriainen, hiekan ja tuulen puhaltamia ikiaikaisia luita toisesta ajasta. Uskotko kuoleman jälkeisen elämään? Uskon, Että tämä on se. Uskon, että tämä on se. Vanhat ystävät kaukana toisistaan. Kuinka karikkoisin erämaa on toisinaan. Lähes mahdotonta yhdessä matkustaa. ehkä toisinaan se jokin vieras, pimeä, tuntematon minussa. Ei enää halua niin taas käyvän. Eikä vedä mukanansa sinne, ja näemme kaiken selkeämmin. Selkeämmin. Oranssi väsyy, ilta menee mailleen.